Mutta ei meillä ole mitään paikkaa, mihin mennään nukkumaan. Niin me varmaan vaan nukutaan tipussa, niin kuin siinä penkeillä. Saadaan se tällaisen pystyyn ja sitten saadaan viikonloppuna sitä ehkä nukkua. Nyt me ollaan niin tyhmiä, kun meillä ei ole mitään kokkissa. Thank you.
yksi auttaa tässä hommassa. Onks noin eri kokoisia, niin pitää noin merkata? Ne mutterit tai mitä ne onkaan? Eikö ne pistetä tuohon kankeen kiinni, niin kyllä ne on sama kokoisiahan ne on. Mm. No sit tää vaan kokeilla. Onneksi se tuli silleen tittinidii siihen. Onneksi tuli silleen suoraan sun syliin. Mä katsoin, että vitsi jätkä painaa tuolla. Niin kyllä niinku tosta painaumajäljestä niinku näkee niin. Sitten, että mikä näistä sopii mihinkin. Pitääkö ne följärit kiinnittää kaikista? Tää ei niinku, heti. Vai pitääkö ne följärit sit kiinnittää kaikista ja sit heti ei varmaan? Ei sillä kiirettä on niinku siinä kasaamisessa. Pitää sen panna jostain.
voisiko se vaan repästä pois, kun se on noin laho, että se niinku jakaisi sitä pituutta tuolla lailla. Mutta meillähän menee tää koko niinku alunen vaihto. Ota sen pois. Niin, ei noin kuin nätisti. Millä lailla nätisti? Siinä sahalla. Aa, niin. Tuolta. Siinä kauaa saha jauhana. Se oli niin pehmeätä. Mukavahan. Nyt on nythän mukavaa kuin enää kuin muutama kierros jäljellä. Aiemmin oli ikävää. No ei ole ollut ikävää. Eihän tässä ole ikävää ollut yhtään. Se ikävää odottaa loppuviikosta. Siis mä katsoin keskiviikko perjantai sataa ihan sikana. Se muuttuu vielä. Höpö. Siitä lähdetään, että aurinko paistaa. Menikö kaikki hyvin? Ei vammoja. En voi valittaa. Tästä oli tosi järkevää. Antti ottaa sitten vielä kotoa sateenvarjon mukaan, niin sitten ei saada asiakunnan. Ai niin, hyvä. No niin. Mekin pidetään sateenvarjot hollilla, niin ei saada. Joo. Okay. Kuka ei saa ottaa aurinkolaseen mukaan, niin sitten paistaa aurinko.
tullaan tekemään viimeinen talokierros. Meidän Vieläkö siinä on jotain niin kuin, taloa muistuttavaa paikalla? Se on hieno nyt. Pitäisikö siihen laittaa tulet? No nyt vois laittaa. Tässä testataan ekan kerran. Tänä keittiössä. Onko tossa joku lattialankku alla? Tässä saada pois. En ole varma. Hieno. Savupelti niinku karmeinen. Ei ehkä hirveen. Vähän veden eli... Noniin. Toimii. Hyvin on edellinen tää purku. Että aika kauanhan tässä on niinku mennyt. Mm-hmm. Mutta niinku kyllä tää tulee tästä niinku kokonaan kyytiin otettua. Ja tänään vielä niin. Ehkä. Et se oli ehkä se niin kun, katto oli semmonen niin kun, mikä vei. Niin. Ehkä niin kun, odotettua enemmän aikaa saada ne kattotuolit sieltä. No niin, nosteltua ja näin poispäin. Oltiin oli melkein paljon mitä olisi vielä. Olisi voinut ottaa pöllijärit ja niputtaa kaiken valmiiksi. Joo, siis kyllähän meillä olisi voinut, jos me oltais ehitty, niin tässä olisi niin kun, voinut tehdä niin kun, montaa juttua vielä ennen kuin rekat tulee ja jos olisi oikein ollut aikaa, niin mehän olisi voitu se hela katto purkaa niin kuin ennen kuin rekat tulee. Mutta... No ei se ajasta ollut kiinni, mutta ihan itse me päätettiin se siirtää. Niin ei nyt voisi sanoa niitä. Niin. Olisiko se jaksanut purkaa katon ihan siinä? No en varmaan. Olisiko se halunnut siirtää tän kevään? Ja kohta se on kaikki kyydissä. Tuuli heittää tuolla silmiin. Nyt lähtee taas. On 12. Ei me saatu purettua vielä koko taloa, tai siis niin, no, koko me, niin, vaan tässä on vielä niin kuin alimmat varvit ja tuolla on vielä seiniäkin tuossa jonkun verran ja lankkuja ja kaikkea ja pitää saada hakea yksi perävaunu vielä tänne ja lopputilarekoista ja kello on tosiaan 12 yöllä ja ei me haluta lähteä täältä sitten pois ennen kuin kaikki on kyydissä, koska kyllä me halutaan nähdä, että kaikki varmasti tulee ja millaiseen kuntoon tää jää, koska se on kuitenkin vähän niin kuin meidän vastuulla, että tää jää siistiin kuntoon. Niin. Mutta ei meillä ole mitään paikkaa, mihin mennään nukkumaan. Niin, me varmaan vaan nukutaan tipussa, niin kuin siinä penkeillä. Niin.
Ei oo hirveän kylmä. Onneksi, mutta siis joo, en mä tiedä nyt nukutaan, koska en mä tiedä saa nukuttua yhtään, mutta... Ja en mä tiedä, onko sekään... Ei sekään hyvä lähteä ajaa nyt pimeällä, mutta kun ei se ole vaihtoehto, ei me voida lähteä ajamaan mun mielestä ja jättää vaan kaikkia tänne talveen. Koska ei, sitten... Jos jotain jää kyydistä, niin jotain niin kuin isoa, mitä me ei voida itse tuo, niin... Niin, mitäs sitten? Sitten me ollaan liemessä sen asian kanssa. Huomenna ollaan varmaan aikaisintaan 3 sitten kotona. Mut ei se haittaa mitään, mutta nyt tulee vähän raskas. Raskas päivä kyllä. Joo. Miten me jatketaan sitten loppuviikko? Vaihdellaan pakkaissa. Laitetaan vaan niin. Supereita ja sillä niin kun fiiliksellä, ajatuksella ja voimalla, että me saadaan se talo sinne pystyyn ja mistä me saadaan viikonloppuna sitten yhden nukkua. Me ei haluta mitään sinne. Niin. Kaikki takia tänne ei voi jäädä kaos, että me ei haluta tänne. Niin. Meidän sunnuntain juhlat on yksityiset pyjamabileet, missä me vaan... Ei, kun me tehdään nuotioja. Joo. Niin, nyt me vielä niputetaan nää. Eiks ne oo jo melkein? Eiku ne oo? Loput niin kun lankku ja lautakasat silleen, että noi tukkirakat voi niin kun sitten aamulla ottaa ne kyytiin silleen, että meidän ei niin kun pakko niitä juttuja häärätä siinä vielä. Et me voidaan vaikka niin kun nukkuu vähän pidempään kuin mitä ne niin kuin meinaa, että ne aloittaa ja sitten noustaa ja yrittää nukkua. Ja sitten niin kuin noustaan silleen, että me niin kuin tarkistetaan ja ohjeistetaan, että ne niin ottaa lopun, mitä tarvii mukaan. Ja paitsi että sitten meillä jää, tai ei, kyllä meidän pitää nousta silloin, kun niin, ne rupeaa tuolla, että me saadaan jotain mäpsit kuvaamaan. Niin, kun me nyt kerran jäädään tänne, niin kyllä mä haluan ne. Mä olin ajatellut, että me päästään rauhassa kotiin ja sitten me saunataan. No niin. Sitten me nukutaan kuukkelissa, vaikka me nukuttaisiin vain 3 ja se olisi niin, ihan eri asia. Ja sillä, että me oltaisiin oikeasti niin kuin viimeistään niin 11-12 aikaa niin kuin ollut sillä niin kuin ihan kaikki valmista ja niin kuin tukkirakat taas niin kuin täyteen lastattu ja sitten ne niin kuin menisi maateen ja me niin kuin me saatais tsekattua niin kun, että täällä on kaikki hyvin ja sitten niin kun vielä olisi ajettu kotiin ja saamatta ja sitten mentä. Me ollaan niin tyhmiä, kun meillä ei ole mitään kokkussuunnitelmaa. Mä vaan mietin, että me suunniteltiin kaikki huonosti ja kaikki meni ihan huonosti. Eihän. Mä en kyllä lupaa, että mä jaksan koko viikkoa, mä en nyt enää nyt. Kyllä me jaksetaan. Pitää meidän nukkua kiinni. Niin pitää. Kai tää tästä vielä. Marko on niin ihana, kun se on jaksanut ja on ihan super, kun se teki kaikkea tämän. Tai siis se on vaan koko päivän ahertanut ja koko ajan ollut tekemässä jotain ja niin kuin siis tosi fyysistä. Ja en ymmärrä, miten se jaksaa. Ja jotenkin mulla on semmoinen pelko, että silleen koko ajan semmonen vähän ahdistus siitä, että mä en pysty ottaa kaikkea tästä irti. Mä jotenkin iloitsen tästä niin paljon kuin niin kun haluis ja saa itsestäni parasta, mut sitten Markku just sanoi sen, että tossa on oma jotenkin tavallaan sit kuitenkin oma hienous siinä, että me tehdään sitä eväsyneenä ja pystytään siihen ja meillä on tärkeää saada se nyt tehtyä, eikä me haluta se sitten myöhemminkään, että se olisi niinku pois alta sitten kuitenkin. Vaikka samalla, että se olisi niinku elämässä.
meillä ja niin otettaisiin siitä kaikki irti, niin kai me tehdään se nytkin. Vaikka se ei ole mikään ehkä... Tai niin kuin, että tavallaan toinen vaihtoehto olisi tehdä paljon myöhemmin ja paljon hitaammin, mutta sekään ei olisi meille sitten ehkä kuitenkaan se oikea vaihtoehto. Vaan että sekin olisi niin kuin sitten taas omalla tavallaan semmoinen ikävä juttu. Kyllä me halutaan nyt... Tai niin kuin, niin. Halutaan vaan nyt tsempata ja painaa, vaikka se tavallaan on sitten vastoin taas sitä, että meidän sitä semmoista niin kuin ideologiaa, että elämästä pitää vaan nauttia, mutta... Tää nyt tulee olemaan tämmöinen aivan niin kuin crazy juttu meidän elämässä. Joka me muistetaan kyllä aina, muistetaan siis, joo. Kyllä tää tästä on mun pointti.